Moi vaan kaikille, oikein tervetuloa Captiva 2 sen päätösjakson pariin. Kyllä, päätösjakso. Eli me tehtiin vähän achimenteja niin kuin kameran ulkopuolella. Me jouduttiin osa huijaan, koska tää servu on hyvin rikki. Ja en, <coughs> tää koko jostain, mappi on rikki. <coughs> Tämä koko mappi on rikki. Ja jostain syystä mä just pavannut äsken Overworldiin. Ja hei, enää meillä on tää Ender Dragonin homma ja sit me ollaan niinku valmiina. Jep, ai niin, tää on hyvä, kun tässä mm. vielä nämä tolpat ei ole semmosia, mitä uude, tai uusimmas versio näitä voi sentään vielä ampua Ui, Tää käy päälle jo. Niin onks ne My. semmosia obsidianeja Juu, on. Ö, nää mä muuten, en... miksi nää on agro mua nää? Video settings, mä en tiedä, mä pistän vähän render se pidemmälle, niin mä enkin. Hei, mä, mä kuolin. Joo, ah. <laughs> jo, jo. <laughs> se agrosma on jostain, no mä tuun vaan uudestaan. <laughs> Joo, nää teleporttailee siis ihan hulluna. Mä en tiedä, niin kuin näette, tää on niinku ihan rikki. Siis mm. nää vaan ei toimi. Niin, eli ei todellakaan tehty kaikkia niitä game mode päällä, ja tässä meni 15 minuuttia, kun me säädettiin näitä kaikki achievementteja auki, mutta jo. joo. No ei, me ole, ei ollut mikään ihan helpoin homma sekään. Mm. me oltais tehty tää legitisti, mutta tää mappi ei jättänyt meille vaihtoehtoja. Joo. Joo, mä aggroisin taas jonkun endermani. Siis miten? Miten jätkä onnistuu? Mä en onnistunut vielä niinku ensimmäiseenkä. No varmaan sen takia, kato, kun se teleporttaa, niin jos se vaan osuu niinku tohon mun naamaan... Tai jos mä niinku vahingossa katon semmosta, niin... Aa, no... no jä... Siitä on vähän vaikea olla, Ka mun pitää niinku koko ajan mennä niinku kattoen laat... Eiku hetkunen! Noi Pena... arrovien määrät, kun mä vaan en osunut tohon, niinku, mikä toi Ender tolppaan ja mä heitin just ton miekka niinku, ton bobini menee. Okei, okay, nyt mä keksin, miten tota noin... Mä pääsen tänne. <laughs> mä laitoin kurpitsa mun päähän. Aa, totta! Se voisi olla ihan järkevä. Tota, mm. joo, mäkin kuolen meinaa nyt seuraavasti, koska nää, jo, joku näistä käy päälle. Ei mitään jokuka, <laughs> mut joku, mutta joku. kannattaa sitten pelaa f 5 öö, niin jos sulla on se. Ei itse asiassa, tiedätkö miksi mä en kuoleen nyt? No. Mulla, mulla, on tää meidän notch up -levia. Aa, ovela epä. No mä vetelen tota, f 5 kurpitsa päästä Mä painoin just äsken vahingossa guuta, ja mun joo. timanttimiekka. Mä en tiedä, missä se on. Rip, ota, ota game modesta uusi. Öö, tota, tota, joo, mä tuun eikä sinne silleen, koska mä todennäköisesti tiedän, missä se on, ellei mä heittänyt sitä äsken Overworldiin, ja mä toivon, että mä en heittänyt sitä sinne. Tää on muuten lievästi vaikeeta osuu näihin täällä kurpita päässä. No kidding. Onks ne kaikki noin noin noi hiilihommat jo niin kun, valmiina? Mun mielestä toi yksi on vielä tuolla, mikä palaa oh, ehkä. Mä syöntän mun notch uplen, koska menee hermat noihin. mä tiedä, että Kai, ne on kaikki öö, pois. Mun mielestä ei oo enää. Ei, joo, se, se korkein on vielä, se kaikesta korkein on vielä hengissä. Ja missähän päin se on? Jossain Aatus täällä. keskellä, takana. Joo, joo, no, joo mä ammun näitä. sitä koko ajan. Joo. Noi, siihen kostaa vielä. Nää käy pikkusen päälle. Vähän ylemmäksi vielä. Noni, niin, osuu Nyt mä asuin, jo, o, mä asuin sinne päin. No mun on vaik... Noni, Noni. Niin, no niin. se osuu. No niin Eikä. sitten itse Enderman. Tää on vähän kun, kun nää muutkin Endermanit käy päälle ja... Enderman... <laughs> niin, <laughs> niin, niin. Kuin, joo, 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 Nää Endermanit käy päälle. Ja nyt lähti no. vaikutuski. No, no, niin. vaikutuskin. No, no niin, niin. sä osuit siihen, hienoa työtä. Mä osuin siihen kerran, enchaamattomalla bovilla. Mä voisin itse asiassa enchanttaa tämän bovin, koska... Ei, ei, se on liian helppoa. No ei joo. Eihän me nyt huijaamaan ruveta. Ei, mutta kun te, meillä on se enchantable. Oli, jossain. Okei, se on jossain kaukana, en mä sinne jaksa mennä. Se on siellä alhaalla. <laughs> ja sekin me vaan huijattiin. Öö, ei puhuta, e ei, puhuta siitä. ei puhuta siitä, ei Mut me ei saatu nahkaa mitenkään, koska meillä tota... Mä en tiedä, meillä ei ole lehmiä. Itse asiassa meillä ei ole lehmiä. Mut tiedätkö mitä niille kävi? Ei, on, mitään, muistikuva? muistikuvaa. Ei, en ei eka, todellakaan. Eka lehmä, mikä meillä spavnas, niin tiedätkö mitä sille kävi? Ei mitään muistikuvaa, että tämä ei ole ikinä tapahtunut, me ei saatu mitään lehmiä, sä muistat nyt jotain ihan väärin. Mä, mä, vaan muistan sen, kun jätkä teki niistä pihviä samantia. Ei voi olla. Me, meillä nimittäin oli ekan lehmän jälkeen samantien yks yksi nahka. Ei meillä muista nahkaa ollut, meillä oli pihviä sen jälkeen. Anyway. E. Mut nyt, tää on melkein ikuisuusprojekti, että me osutaan tohon. Häläs nyt, siitä on jo hirveästi HPtä lähtenyt. Mm, ja kohta siellä joku salainen hiili, hiilipaaluvia en mä usko, se olisi osunut semmoiseen. No se, joo. No niin, nyt se tulee päin. Ää. No ei, osu vielä kyllä. Nice. Ois pitänyt osu ehkä miekalla, että antaa sen tulla vaan kimppuun. No ni. Niin. Ah, no. sorry. ei! <coughs> Koska miekka tekee varmaan vähemmän damakea kuin toi meidän enchaamaton bovi. Nyt venää, nyt venää ei. hetki. No, no, ei sitten tuu päin. No mä osuin siellä ilmasta. Tai sit oli sä, en mä sitä. Joo, mä osuin ainakin äsken. Mulla on loppu arrovit, onko sulla vähän heittää mulle? Ei, mulkaan on kun puostakin, game keimodesti. <laughs> no mä ota hetken Miakalo, kyllä se ihan just tulee sieltä. No niin, no niin, osuin kerran. Tai sit se oli mun bovi, <laughs> Niin, sekin voi olla. Give, JI-KOKKI, JI-KOKKI, ARROW 64. Aha, semmosta itemiä ei joo. ARROW 64, ei oo semmostakaan. Miten olisi vaan game mode yksi? Aa, se on arrow, mutta se on ilman isoa aata. En oh, näe okay. game vaihtaa, hei. Se on liian huijaamista. Noni, nyt... No, älä sit, älä sit tule päin. Ohoho. Jätkä pistää kohta flyin päälle ja käy hakeen. Ei, ei kun mä koitin vaan taitte ne tuhat arrovi, mut näköjään stackki on maksimi. Aa, joo. Aika ikävä. Mut hei, se on yli puolessa välissä. Ja nyt... Nyt venää. Okei. Okay. Just ennen kuin se osuu muhun, niin mä huitan sitä tolla ja sit... No ei sitten. No, niin mä osuin oh, nice. no, Kun Nais! kunnon kombo. Joo, meinasin just sanoa, että nyt lähtee kunnon kombot siihen, kun osuu. tää on ihan hirveä homma. <laughs> tää ei oo mikään niinku helpoi homma näillä ite kieltämättä. Mm, ja vielä, kun joutuu pelaamaan tää kurpitsa päässään vitoset. <laughs> Miksi se pelaat kurpitsa päässä, kun ei noi agroa? Kyllä, ne muhua no, Mä oon saanut olla, no. olla rauhassa suht kauan. No mä, mä pistän, otan kypärän pois, niin mä lyön veto, että kohta joku Enderman tulee mun kimppuun. No niin, ootko valmiina? Älä osu. Joo, ää, no. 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 <laughs> mä ammun jo sen kauan sitten, se Joo. kesti vaan sen nuoli lentää. Tota to, to on vaikea niinku ennakoillakin, mihin se lentää, koska. Mm. Ja lisää arvoita. Vaihtaa suuntaa pikkusen äkkiä. No niin, jos se nyt vaan tulisi päin siellä, niin kaikki olisi hyvin. Mä mm. mikä projektit olisi ollut, kun multa alettu tekee näitä arvoita. Joo, taisi olla niin olla niinku oikeesti ikuisuusprojekti rehellisesti. Mm. Jos se nyt kääntyy. No niin, nyt se kääntyy, nyt se kääntyy. Ei, kääntä. Ei tuu maahan. No niin, on se, on se, melkein puolessa välissä, hei. Niin, paljon tästä videosta on mennyt aikaa. kuusi minuuttia, hyvä. No ei, se on silleen aika videon pituinen, kun me saadaan tää dragoni alas tuolta. Ja sit... Mä, miettä. vaan, mä en vaan tiedä, että jos kukaan enää videota. <laughs> kaikki on luovuttanut meidän suhteen ja... Niin. <laughs> Kuten ja toi niin, toi... sit loppu pitki, vähän lisää. Näin. Mä otin itselleni parista kerralla, niin paristakin kerrallaan. Nyt ei niin... osu yhtään. Joo, ei osu, mut sitä kun miettii, kauan meillä olisi mennyt, jos mulla olisi niinku rehellisesti oikeasti craftattu kaikki itemit tähän. Mm. Siis ei. Ja onneksi me ei edes pystytty tekemään kaikkea, niin sitten ei ole niin vakavaa huijaamista. Ne. <laughs> Jos me oltais päätetty vetää tää täysin legitisten. niin Joo, se ois ollut... tullut... vähän ongelmia. Niin servun kannaltakin, kun kaikki ei ite meitä. No Noni. niin. Nyt alkaa osuun taas vaihteeksi. Ei te melkein yhtään damage. No joo. Hei, tietsä? Kame mode 1. Kukaan ei nyt näe tätä. En... Mä vedän tän legitisti ainakin. No meillä menee, no okei okay, ihan ihan Uuh, mä osuin niinku kunnon longshotin Ihan sama, mä, asuin, niin ihan siihen. Sama. mä etän ton siihen Mä en pysty pistämään pistää niitä meitä maahan Ihan sama, en huijaa <laughs> Vedetään Sitä vähän minäkin Mä joudun todennäköisesti ottaa kohta uuden bovin, koska tää hajoo Mulla on vielä puolet välis Noni Mä oon vaan spämmäillyt tällä ja puolet menee ohi <laughs> <laughs> Rehellisesti mun tarkkuus on tällä hetkellä jotain niin, niin kamea, kamelaa kuin. Ka ka kamea. kamelia, kyllä, just kamelia Tulee paha vähän boviharjoitusta. <tii> no en mä tiedä, onko tässä hyvää harjoitusta, kun ei niinku osu mihinkään. Kyllä, mä osu. Niin. niin, siltä näyttääkin hei. Niin, <tii> no, kaikki, no, kaikki menee ohi. Kato nyt, en toi itse asiassa taisi olla sun. <tii> no niin, sekin nyt. voi olla. <tii> <tii> no, niin. Mutta hei, nyt se on neljäsosa enää hopeet jäljellä. Niin ja kohta saa, niin, jos miekallakin osuisi vielä muutaman kerran, niin. Mut ei se tuu ikinä nyt enää maahan, ei. se vaan lentelee. No Nyt osuu hyvin. Muista, kaikki muistaa varmaan oman ensimmäisen kerransa, kertansa indissä. Mä ainakin muistan. Mä en muista. Mä en edes muista, koska Come on, mä bro. Ollut. <laughs> Mulla se oli joskus vanha nakkia muusi. Varmaan tää 1.2.5. Silloin kun mä aloittelin. But ei hirveä Oli, oli. Oliko? Ei mun oli, oli. ollut. Kyllä, mä oon aika varma, että oli. Ei, mä tiedä. Pitää tarkistaa, koska endi tuli. Ei se mun mielestä niin aikaisin ollut. Mä voisin vaikka lyödä vasemmasta pikkurillistä, niin Mut tarkista, <laughs> tarkista, tarkista, ihmeessä. Mm, Okei, okay, mä pidän semmosen äkkiä pienen paussi. Mä tarkistan. Chrome <laughs> auki. Pistetään. Toivottavasti mun pikkurilli ei <laughs> nyt Minecraft End. Koska ei se mun mielestä ole ollut niin vanha. Mä sain siihen miekalla osumaan. Öö, tota, se on luotu Joo, Juu, koska history. Se vois kertoa paljon. Mä muuten sit on saanut tapettua tän jo Joo, mä liityn ihan just seuraa. Se on tullu... Öö, tota... Yy. En minä näe mistä toi on tullu. 1.3.1. silloin sai Creative Inventoriin ne. Ja nyt, nyt, viimeiset hitit. Kumpi se on? Kumpi ei. Osa, ei. ei tänne. Nyy, nee, se oli sun, se oli ah. sun. Mä uh. luovutan. Tietsä, mulla loppu bobi. Eikö heiti, kun sen bovi menee? Heiti. Uhu. Mut meni sinä aika kauan loppujen lopuksi. Sitten vähän Kyllä. enderpearilla ohitetaan sut ja kerätään kaikki XP. No Mut minä pääsen ensin lopputeksteihin. Wow! Hei, ei, sä sait sen viimeisen saa... Miten sä pääsit? Ai, sä käytit sen. <laughs> Mä heitin enderpearille vaan siihen seinään no. tai no. siihen. Noin. Tota, Mut hei, tää moppi tota... on nyt done. Tää mappi ei ole vielä done. Venaa ihan hetki, mä haluan nähdä ne lopputekstit. Mä, onni mä onnistuin kuoleen ennen perleillä. Eikö se ole ikinä ennen nähnyt niitä loppuja? Siis ne rullaa siinä varmaan pari minuuttia. Olen, mutta mä oisin halunnut vaan päästä siihen vaiheeseen. Mutta ei sitten, koska mä en edes pääse endiin enää, koska se heittää <coughs> niin. mut. Mut hei, Tää, sä voit ottaa tämän viimeisen jakson lopetuksen. Okei. Okay. PVP! Ei, ei, menee jo, menee jo. Run, run, Tappele! Run, en Tää lakaa ihan e Tää <extern> Nii, lagaan lagaan. enemmän, kuin mun servu. <shuksevattu> no tosiaan hei. Jos pidit tästä, jos... Mä en osaa puhuakaan nykyään enää. Se on tullut ja. huomattua niinku monessa videossa. Mut hei. Jos pidit tästä sarjasta ja tästä episodista, jättäkää ihmeessä tykkäysnappia näin poispäin. Käykää tsekkaan... Nee, nyt ammu! Käykää tsekkaan Masterin kanava, jos ette ole vielä käynyt tsekkaan. Link löytyy descriptionista. Joo, ja sama täältäpä, jos olette mun katsoja, niin tykätkää ihmeessä kokin videoista. Käykää katsomassa hänen kanavansa löytyy diskistä. Kyllä. Mulla ei ole ainakaan tähän mitään muuta sanottavaa. Ei enää. Se on sit vaan kiitos ja näkemiin. moi moi. Moi.